se kiinnostus ja innostus, mikä tähän ryhmään liittyy, antaisi viitettä siitä, että voisi jopa olla puolueeksi asti feministisestä liikkeestä. Ja Ruotsissahan onkin feministinen puolue toiminnassa. Mutta mä toivoisin, että me ei tarvittaisi omaa puoluetta feminismille, vaan tämä ryhmä toimisi niin kuin on toiminutkin jo, että tasa-arvoon liittyvät kysymykset nousisi myöskin muiden puolueiden agendalle. Suomessa on tietenkin hyvä monipuoluejärjestelmä, jossa on hyvin erilaisia puolueita, joilla on hyvin erilaisia painotuksia. Ja yksi esimerkki on tietenkin Vihreä liike 80-luvulta, joka alkoi ehkä vähän kapeammalla agendalla, mutta nykyään toimii laajasti ikään kuin kaikilla politiikan sektoreilla. Yhden asian liike voi olla hankala, mutta ehkä sellainen, joka jollain lailla kokoaa intressejä hieman enemmän. Toki aina poliittinen järjestelmä myös vaikuttaa, puoluevaalijärjestelmä, miten sieltä on mahdollista nousta. Monihan sitten laskelmoi sitä, että kannattaa mieluummin liikettä, joka voi oikeasti päästä valtaan. Silti ehkä äänestäjille heittäisin sen pallon, että myös tämmöiset uudemmat liikkeet, niissä voi olla se puoli, että ne virkistävät niiden vanhojenkin toimintaa ja auttavat nostamaan sinne agendalle asioita, joita siellä ei vielä ole. Ehkä puolueelta on odotettu sitä, että he palvelevat, he tarjoavat sen kokonaispaketin, kokonaistulkinnan. Mutta se on toisaalta vähän hankala odotus, koska ihmiset itse kuitenkaan eivät ole valmiita enää sitoutumaan kokonaisiin ideologioihin. En välttämättä, nimittäin mä oon aika positiivisesti pistänyt merkille, miten suurta innostusta kansalaisaloitteet herättää. Ja jos ajatellaan näitä yksittäisiä asioita, niin se on jo aika toimiva väylä saada joku yksittäinen asia ikään kuin eduskunnan käsittelyyn. No mä toivon, että tulee. Ne tekisi erittäin hyvää meidän perinteiselle puoluekartalle. Mä uskon, että ne vois haastaa toimintakulttuureita, ne vois nostaa esiin sellaisia aiheita, joita on ollut vaikeampi saada perinteisissä puolueissa eteenpäin. Kyllähän me nähdään sekin, että esimerkiksi perussuomalaisten tulo aika tavalla virkisti, haastoi, sai enemmän sitä vipinää, ihmiset kiinnostui politiikasta, ja kyllä se on tärkeä puoli myös se, että saatiin mukaan sellaisia ihmisiä, jotka eivät ole kokeneet demokratiaa ja demokraattista vaikuttamista ikään kuin heidän elämäänsä kuuluvaksi asiaksi. Äänestäjät on entistä valmiimpia liikkumaan. Eli kyllä äänestäjiä on mahdollista saada uudenkin puolueen taakse, kunhan sitä osataan oikein tehdä. Kannattaa miettiä viestintää, miettiä sanomaa, miettiä ketkä ovat ne äänestäjät, keitä ei nyt puhutella. Populismi voi tehdä paljon tuhoa, mutta sillä on myös hyviä puolia. Tämäkään asia ei ole mustavalkoinen, vaikka ehkä populistin maailmankuva joskus on vähän mustavalkoinen. Kyllä se on tärkeää saada ihmisille se tunne ja vaikutelma ja ikään kuin todellisuus, että he ovat mukana, heidän äänellään on merkitystä. Populismia usein syytetään siitä, että sieltä ei anneta vastauksia, mutta oikeastaan sanoisin, heittäisin pallon perinteisille puolueille, koittakaa oppia tiivistämään viestiä. Koittakaa oppia viestimään politiikasta niin, että se kiinnostaa ihmisiä, se innostaa ihmisiä ja että he ymmärtävät, mitä te haluatte heille sanoa.